No niin, tehdään taas. Imitoidaan musiikkia. Nyt mä keksin, että vois kokeilla drum and bassia. Tämä on itse asiassa aika kiva. Ehkä jopa helppo. Tota voisi nauhoittaa, kun lähdetään tota tekemään, niin ei mene liikaa aikaa sitten etsiskelyyn. Eiköhän toi ole riittävä pätkä. Se on riittävä pätkä. Normalize. Tällä lähdetään työskentelemään. Ja onko se taas serum auki ensimmäisenä? Lisätään reverbiä. Itse asiassa low pass filteri varmaan. Ja sitten tämmönen efekti siinä oli. Varmaan hyvä muuta. Sitten mitäs muuta siellä olikaan? Sub bass. Tämähän tulee vasta sitten, kun toi bildi on tullut. Sitten rummut, vaikka seuraavaksi. Mistäs me löydetään hyvät? Tätä pitää muuten nostaa. Se varmaan 170. Onko täällä valmiiksi hyvää?
Se on varmaan hyvä, ei tarvitse tehdä itse rumpuja. Paitsi se on 172. Mitäs muuta siellä on sitten? No toi on vähän rikkaampi toi. Siellä on joku pädi. Pädi. Käytetään mä serumia siinäkin. Onks mulla valmiina täällä joku hyvä pädi? Ei toi joka aika karsee. Sitten noisen poiksi. Toi on liian hento. Onks se siinä? Pitäisikö tää vielä se buildi tohon alkuun? Tätä pädiä vaikka siihen ja rumpuja, mutta noin rummut. Miten mä nyt teen? Mun pitää leikkaa tästä. Kikki ja snare. Joo, sitten toi drammi pitää routeen mikseriin ja sinne pitää laittaa low pass filter.
Toi menee vähän niinku pois ja sitten se tulee takas. Mutta mun pitäisi tosta saada tehtyä. No. Joo. No. Sinä piiloo. Ja sitten entistä enemmän vaan näitä tänne. Tuplamäärä. Pitää tehdä nyt toi. Laittaa neljäs osaksi. Noin ikästä. Paitsi että siellähän tuli se. No, miksi mä aina avaan ton? No. Toi on nyt vähän antikliimaksinen, kun se on eri snare, mikä tuossa fillissä on tuossa alkuperäisessä, mutta en tiedä. Toi ei kuulosta nyt niin hyvältä jostain syystä. Siinä taisi olla tämän jakson anti imitoida musiikkia osa 2. Katsotaan taas, mitä se tulevaisuudessa saadaan kehiteltyä. Bye!